Joo, se olisi juhannusaatto ja laukut pakattu ja reput pakattu ja kylmälaukkuun tehty eväät. Sitten on lonkerat ja sikaarit. Tuo Tonikin vasta sanoi tuosta Instagramissa, että niin kerran on kuulemma lipsunut tuossa dietillä 2017, se ei kuulemma puolikkaan konvehin, niin minäkin nyt ajattelin, että sen kerran kerta voi lipsu, niin vetää sitten tuossa nyt päkki harmaata ja askisikaaria. Joo, ei mitään, kohta veneet tulille ja kohti Puumala. Jaassos, vene pakattu. Ja. Siitä terätellään kasikone tuluille ja eikö meno voimaa. Joo, pari ruokaa tälle päivälle syöty ja otin loppupäivän kaikki evät matkaa. Ei sitä tiedä, miten aina venähtää nuo reissut. Niin. Ja sitä jos vaikka vene sippaa tuonne aallokolle tai tuonne vesille, niin sitähän sullaa lihat välittömästi, kun evät loppuu. Nyt on eväät matkassa ja pakattu, ei kun kohti Puumalaa. Siinä on Vekarasalame suhtuus silta. Millahan oli valmistunut muutama vuosi sitten. 24,5 metriä alituskorkeus. Omia silta. Huhhui, ja paljonhan lämmintä. On varmaan 25 ainakin varissa. Kyllä kelepaa. Sitä kun lähtee parhaassa seurassa eli yksin tänne vielä vesille, niin ei oo kukaan lässyttämässä paskaa tuossa korvan juurissa humalapäissä. Niin. Tämähän on oikein kiva. Ei mitään, vielä 15 kilsaa, niin oltais tuossa kaverin mökillä, niin vähän ruvetaan sinne rillailemaan. Sen sellaista saunahommaa. Kuka jäävis ylös, täällä ruvetaan rillashommi. Jätkät sen possun pihviä. Kööt. Meikäläisellä takumurretä nautta. Tässä on muut. Tän on noin toista. Maissi ja juusto. Siellä on parsa, noitahan sopvetten dietillekin. Yes. Tuohon Luitsero. Tän. Kirjoittelen. Terve. Vanha herra. Norjan virili kuule, ei mikään vanhas. Eilen täällä oli norppa näkynyt tuossa laiturilla. Katsotaanpa saattaisiko tänä iltana kanssa, niin saattaisi Voi jää editoja. Eiliseltä on videot, niin voi jää editoja tuota niin. Vaan teikö lonkeron vielä samoilla höngillä sitten. Joo, tänne tultiin Puumalaan mökkeilemään. Täällä on naapurit ja naapurin pojat paikalla. Tässä on vähän ongelmia. Ai se kuva vielä. Niin. Ei jos 5 vuotta sitten uskon, että tänne vaan selvinpäin vennellä tulee juhannuksen viettoa. Ei hölerätty Puumalaan, mutta koukka. Joo, ja tällä porukalla täällä on naapurin rouva. Niin. Ei mitään, mukava kun pääsi tulee. No niin, vatsat sisään ja hengittävät. Joo, täällä sitten ollaan naapurin teidän poikien kanssa vähän rillailemassa Puumalassa. Otetaan taas illan... Kuvaa tulee.
Illan päälle käydään tässä ytimessä vähän venneillä pyörittäin. En tiedä saapiko ne edes kokkoja polttaa nyt, vaan onko nuo metsäpalavarat. Ei saa. Ja no, käy vaan muuten vaan kahta, onko sillä haasilla varmasti porukkaa liikenteessä. Mitäs teillä on siellä valmistumassa? Äsken tuossa Kirillis. Vähän kuvailtiin, taisi olla tuota, niin, teille noita possunpihviä ja parsaa. Köyden porsasta ja pikaille nautta. Nauhat menee suoraan tuon hauiksi. Joo, ja parhaat lihat on valmistettu jo tuolla ylhäällä merin kanssa. Meillä on naisilla ihan eri jutut. Mitäs teillä on se? Meillä on kanaa. Good old chicken. Kyllä, kyllä. Joo, ja odotellaan, että ruoat valmistu lähdetään sitten syömään. Päästään saunaan. Laita vaan kamerat kiinni jo sinne. Ei tarvii enää jälkeen. Lappuspiikit sinne. Sillä on ne parhaat tulleet, kun ei sulle liian aikaisin tulla kamerat. Niinpä, sitä minä odottelen. Että työ rentoudutte, kato siinä. Ei voi vatsaa pitäisi siellä kauhean. Että saa hengittää, tähän on hyvä lopettaa nyt, ennen kuin joudutaan elvyttämään. Täällä on pöytä katettu. Salaattia. Ei voi syödä lohta, ei voi syödä possua, ei voi syödä. Siellä on omenoita, siitä voi yhden omena syödä. Ne on kyllä ihan sulle laitettu salaattia. Siinä on 5 pottua ja vähän nautaa ja paprika. Näillä mennään nyt tällä kertaa. Joo, vielä pitää vähän dietata, että tänne vieralle mökille tuli, niin istahin tuohon penkille, niin se on pinnat poikki. No, ei maha mitään. Tuolla onkin onneksi tuo tunturi oottelemassa, että toiset ottaa jälkiruoksi vähän torttu, niin mieltä on tuota tunturia kohta. No niin, Niko, ei kun kakkosta vaan silmään nyt. No niin, Niko, voit vaihtaa kakkosta. Joo, niin se autokoulussa Jorkki aikoinaan sanoi aina, että no niin, Niko, voit vaihtaa kakkosta. No minä olen Mikaan. Ei se sitten, se oli joka kerta Niko, niin mennään sille Nikolasta. Siinä sen lihamuki polkee sitä pyörää. Komiat on maisemat kyllä poleskella, paitsi että pikkusen pitää sitä tuota tekkiä tuosta laittaa pois. Saahan lihavalta nuo palat esille tuolta vielä jossain vaiheessa. Vasta tuossa alkuviikosta tulin töistä kotiin, sattui Toni ja en sitä ohi, niin parit arpiset oli jäänyt välistä, niin se vähän pääsi vittuilemaan. Niin vielä sitä poloethan, mutta nyt itse asiassa tuossa kun Makeen kanssa käytiin reenalla, niin Makeekin sanoi, että mitä vähemmällä aerobisella päästään, niin sen parempi. Joo, just tultiin tähän Puumalas satamaan, jätket piti tuo kaljalle tähän, niin iskin vesiin saa, piti lyödä rätit pian. Itse jo tanssi vähän kanat ja peruunat ja mänen perästä. Älyttömän hiljasta, ei ollut kuin yksi vene tässä, varmaan tuo sadekuuro karkotti kaikki, en tiedä kello on 10, luulin sitten juhannusaattona, niin olisi porukka, mutta ei ole. Ei ole. No, eipä tuo meikäläistä haittaa. Vielä onko sitä jälkeen yksi ateria, niin se on 1,5 tunnin ajelumatka tuosta kotiin ja vielä sitten. Ja. Ei siinä. Kotiin ja sitten iltapalalle ja huomenna tuota niin Muttosen Mikko laittoi alkuviikosta, että mentäisikö yhdessä viikonloppuna reenaamaan ottamaan poseerauksia. Jättelin, nyt on jätkä sekaasi. Koittanut vaikka miten monta kertaa miestä yllyttäni, niin ei ole ikinä lähtenyt. Nyt itse ehotti vielä, niin nyt se on kyllä pakko mennä. Huomenna mennään Mikonkaan vähän posettelemaan kilipaa, mutta sanoo vaan, että ei saa kulma kuvata. Mut vielä me sen tuossa ennen kisoja yllytä sitten otetaan tuota, niin videolle yhteisposeet siinä. Ei mitään, me puhutaan tämän ruoan loppuun ja lähden tuohon juomaan limonaatia. Jaas, se alkoi olla Puumalan keikka tuota niin lopuilla. Kävin tuossa jätkien kattossa paikallisessa juottolassa kahtoon vähän meininkiä, niin alta 1,5 tuntia, niin siellä sitten olla kättä vientämässä ja hauviksia puristeltiin ja niin edespäin. Perusmeininki. Ehkä sitä muistaa nyt, miksi ei ole 2 vuotta tuolla baarissa käynyt. Ei nyt kotiin ja iltapalalle ja huomenna jalkareeni.
ei mitään voimaa. Komia on pimeellä tuolle Karsalamme. Uusi silta, en tiedä näkyykö se nyt tässä kamerassa. Pikkusen meinaa jo hämärää, mutta onneksi on hyvät navigointiin vehkeet. Taivas lyö salama ja vettä tuloo kaatamalla. Perkele tuntee olevansa elos. Joo, kaipa se on laitettava kaasu, niin pian saada myrsky alta poikki. Joo, nyt aukes onneksi pitkä selkä, niin ei kun laskettelua. Voi perkele mikään reissi. Helvet! Oho, olipa reissu siinä mielessä oikeesti piästäkin vähän niinku fiiliksi. Perkele, että rupes tulemaan rajusti vettä. Oho. Eihän tossa mitään, kyllähän tuolla plotterilla ajaa vaikka säkki pimmessä tuolla, mut tuota niin tuulilasista kun ei näe mitään, ja sit tosta niin ressu ja tuulilasin välistä yrität kytää, pakko vaan kahtoa, että niin tuolla pystyy, tai voi olla toisiakin venneilijöitä, niin ei voi ihan tuo plotterin varassa aio tuota niin ihan tuota sokkona, niin kyllä olo on kuin uitetulla koiralla, voi perkele. Joo, eihän siinä olisi tossa tietenkin voinut pysähtyä vaikka uottelemaan, kun kävi kaatamalla sitä, mutta ei pysty, kun huomenna on jalkareeni ja pitää päästä aikaisin nukkumaan. Jaksaa huomenna jumppailla. Joo, ei oikein kyllä pieni nuo ressutkaan vettä tuossa ajossa, tuosta tuulilasia ressun välistä tulee tuota vettä ihan kohtuu paljon. Ei mitään, rantaa sentään pääsi. Yritin vähän vinguttaa tuossa vauhtia tuossa pitkällä selällä, mutta en minä saanut kuin 70. Tämä on kyllä mennyt varmaan 85. En tiedä, kun tuossa koneessa jättää vilippiä. Nyt siinä täällä on se kunnon potkurikki, mikä alkuperäinen. Ei mennyt, 70 maksi. Mut joo. En tiedä, tuota kuvasi sitä Ave Karsalamme siltaa, niin en tiedä, taisi tuota joku salamakki ehkä ossut tuohon, tässä saatiin tuohon vilimille ehkä niin katsotaanpa miltä se tuosta videolta näyttää. Mut joo, onneksi ei tullut kovasti, että muistan tuossa 2010 Pyhäalavin päivänä, kun iski Savonlinnan tuo astamyrsky, niin en ollut onneksi silloin vesillä, että silloin olisi tullut kyllä äiti ikävä. Tuossa kaupungilla olin kyllä maissa silloin, niin se on kyllä rajun näköistä, kun tuota niin luonto ottaa valleja siinä, että täälläkin on sisävesiristiöitä, isoja rauta-aluksia, niin ne on tullut ihan tuulen vietävänä, että ei niillä ollut mitään jakoa. Ja tuota, niin se on rajun näköistä, kun rupeaa puuta menemään kumoja. Luonto näyttää vähän, kuka täällä oikeasti määrää niin sanotusti. Mutta ei mitään, me laitan veneen kiinni ja vielä olisi onneksi iltapalaa tuota syömättä. Koti- ja iltapalaa syöntiin ja huomenna jalkajumpale ja Mikonkaan vähän ottaa poseeraushommi. Ei mitään, voimaa on. Kunhan nyt ei tälle kameralle käynyt mitään, että linssissä on tuota jonkun verran vettä, mutta jospa se siitä. Pääasia, että saatiin YouTube-materiaali. Mut joo, mennessä oli kyllä ihan hyvä keli, mutta poispäin tullessa ei ehkä niinkään. Ei se aina ole hauskaa tuo vesillä olokaan.